Kimmo soittimesta. Tänään meillä on käymässä Kevan maahantuojan edustaja, Soinisen Eero tässä. Ja käsittelyssä on VGS:n uudet Polaris-sarjan kitarat. Ja Eero kertoo pikkusen nyt näistä kitaroista, niin kuunnellaan kohta miltä se kuulostaa. Miltä nämä kuulostaa? Miltä kuulostaa ja näyttää? Joo, eli idea on semmoinen hyvin pohjoismainen ja niin puulajien kuin materiaalien ja kaikkien muidenkin materiaalien suhteen. Ja kannet on koko puu kuusta ja sitten koppa muuten on loimuvaahteraa. Käännäpä Konsta, siitä vähän näkyy kivat loimut sieltä kyllistä ja pohjasta. Ja kaikki reunalistat ja muut koristeet ja upotukset on pähkinäpuuta. Ja otelauta ja talla on taas täältä Joensuusta kotoisin, eli flaxwoodia, eli pellovakuudusta tehtävä komposiitti, joka tukevoittaa kaulan rakennetta entisestäänkin. Ja näytätkö Konsta sieltä vielä kaulaa takapuolelta tuonne kameralle päin täältä, niin sieltä näkyy myöskin, että kaula on kasattu läpikaulalla tuonne lapaan asti 5 sliceista, eli 5 palasta, että se on hyvin tukeva rakenne. Ja siellä hännenhuippuna näkyy myöskin Schallerin M6-koneistot. Made Germany, oikein aitoa plaatua. Eli tämähän on muutenkin tehty Euroopassa? Euroopassa tehty kitara, eli ei elä semmoisen kosteuden vaihteluiden suhteen, eikä ole märistä puusta kasattu, pohjoismaisista puusta eikä mitään. Ja muutenkin semmoinen hyvin ekologinen kantahan siinä on, että ei ole mitään semmoisia trooppisia puulajeja käytetty ollenkaan, vaan näitä pohjoismaisia. Voisi pistääkin pienet ääninäytteet siitä. Ensimmäinen vaikutelma tässä on tietysti, tää on älyttömän siistin näköinen tämmönen Natura. Ja just nämä kaikki yksityiskohdat tässä on niin viimeisen päälle. Ja soundi on sanoisin, että hyvin tasapainoinen soundi, helppo soitettavuus, kevyt soittaa. Olettaisin, että nämä on tehtaan virityksissä, niin kyllä tulee ja hyvin säädettynä valmiiksi. Muuten yläsapula ja tallan luu, myöskin tuohon väliin, niin on bonoid-materiaalia, eli synteettistä luuta, eli niin sanottua tusk-materiaalia, mikä on ollut. Joo, eli videoongelma, tai siis tämä se on liukas. Kyllä. Ja sitten myöskin me on kiinnitetty paljon huomiota tähän yläsatulan korkeuteen ja muutenkin tähän actioniin, eli touchiin, eli kielien korkeuteen otellaan suhteen siihen väliseen matkaan, että se on hyvin optimaalinen myöskin soitto. Niin. Eli tämä malli, mikä mulla tässä on, niin on P20CE ja tämä myy hintaan 4. Tässä on Fishmanin sähköt. Ja tämä hinta oli 585. Ohjehinnaltaan, joo. Ja tuo perus Dreadnought tuolla ilman sähköä on semmoinen 460 hintaluokkaa. Se ei ole juuri mitään kyllä niin kuin Euroopassa tehdystä kitarasta. Tästä vaan puuttuu sähköt, muuten ihan niin, siinä on sähköjä. Sitten siinä on myöskin semmoinen versio välissä, mikä meillä tästä kuvasta nyt puuttuu. Eli näiden sekoitus, eli tuo kitara perinteisellä Dreadnought-kopalla, mutta Cutaway soololovella ja sitten Fishman etuasteella ja mikityksellä. Löytyy 3. versio siinä saman hintaan kuin tämä. Joo. Demonstroipas sitä, että miten easy se on niin kun, soitettava ja semmoinen kiva akusinen soolo. Semmoinen oli. Lähtee kepeästi kuin sähkökitaralla. Mitä tykkäätte tuolta kaulasta? Kaulan profiilista? Kaulaprofiili on ainakin minun kätteen just semmoinen, että jos niinku kakkaria nostamassa, niin Joo, sitä me haettiin Tää käy niinku siis mulle. Siis hirmu paljonhan on niinku sähkökitaroita, kitaroita ylipäänsä, jotka saadaan hyvältä. On niinku hyviä periaatteessa soittaa, mutta aina on sit se kaulaprofiili, mikä niinku määrittää sen
loppujen lopuksi. Että niin se olikin yksi seikka, mitä me mietittiin niin tosi paljon. Meillä, että meidän suunnitteluryhmä, niin siitä taittoi peistä aika pitkään ja tuohon päädyttiin sitten loppujen lopuksi. Ja sitä virallinen niin on se vai? Joo. Joo, Kyllä. Vielä olisipa kitara, osaispa soittaa. Niin, aivan ei muuta tarvitakaan enää. Se on Meikäläisen Polaris-sarja, uutuus pohjoismainen sarja. Joo. Hyvä. Ei kun vaan tänne näitä kitaroita saadaan jäikö nää tänne vai tuleeko nää sitten kun me tilaatte? Nää on mun niin nää on sulla niinku demona, niin tietoa laitetaan heti kun näitä voi tulla kokeilemaan ja saa ostaa myös. Aivan uutta. Tämä infopaketti. Eiköhän tää ollut tässä, niin palataan sitten toisiin asioihin taas. Niin, sitten ei kun kokeilemaan.